kävinpäs Bethlehemskyrkanissa tänään syyskuuta, kun on viikko jäljellä, niin sunnuntain Jumalan palveluksessa. Kyseessä oli perhekirkko, kaikki ikäryhmät yhdessä. Kirkkomuusikkona tykkäsin bändistä, joka hoiti musiikin, ja musiikki oli monipuolisesti sekä ruotsin että englannin kielistä. Tämmöistä melkoisen ajanmukaista ylistyslaulamista enimmäkseen. Tämäkin on vielä tämän Bethlehem-kirkon tilaa. Tämä alue tässä ollaan oikeastaan Tukholman pohjoisessa kantakaupungissa. Ihan oikein mukavan urbaanin tunnelmallisessa. Tässä on sitten burgerpaikka jo lähellä. Ja muuten tuossa samassa talossa Warner Music Sweden, heidän konttorinsa, sijaitsee. Ja tykkäsin myös sanomasta ja julistuksesta, saarnasta. Täällä maisema on tämmöinen kesäisen vehreä, syyskuuta tosiaan viikko jäljellä. Bethlehemskyrka, se kuuluu EFS, Evankeliska Fosterlands Samfund-nimiseen herätysliikkeeseen. Ruotsissahan useimmat luterilaisen kirkon herätysliikkeet ovat irtautuneet emäkirkon liberalisoituessa niin omiksi kirkkokunnikseen, muun muassa Free Church-nimisiksi. Mutta tämä on poikkeus, tämä EFS. Se perustuu 1800-luvun lopun herätyksiin, eli on oikeastaan Suomen evankelisen herätysliikkeen Slevyn kaltainen, mutta täällä tosin vain naispapit lähinnä olivat toimittamassa. Eli oikeastaan tämä on sen Suomen evankelisen lähetysliiton kaltainen kirkko siinä merkityksessä. Siellä ja Rådmansgatan on lähin metroasema. Mutta ihan suosittelen tätä Bethlehemskyrkanin jumalanpalvelusta, mikäli sunnuntaina joku on Tukholmassa liikkeellä ja on tuolla muinakin päivinä toimintaa. Musiikki oli hienoa, julistus, kun aiheena oli ykseytemme Jeesuksessa Kristuksessa, niin ei sitä oikein Jeesuksesta voi olla silloin puhumatta. Ja Jeesuksesta puhuttiin ihan Raamatun mukaisessa merkityksessä Jumalan poikana ja syntien sovittajana. Ja oikein myönteinen kokemus jäi tänään. Täällä maisemaltaan syyskesäisestä, mutta vähän jo eilistä koleamassa Tukholmassa, kun kävin siis Bethlehemskyrkan jumalanpalveluksessa EFS-herätysliikkeessä. Ja tämä suhde Svenska Kyrkaniin, niin se jossain määrin muistuttaa suomalaisten lähetysjärjestöjen tai Suomen kirkon virallisten lähetysjärjestöjen asemaa. Että ollaan ihan kirkossa sisällä, mutta kuitenkin jossain määrin vähän niin kuin autonominen valtio osana jotakin muuta isompaa valtiota. Ja, eli Suomen lähetysjärjestöä muistuttaa tämän EFS:n asema osana Ruotsin luterilaista kirkkoa. Oikein iloiset syyskesän terveiset tänään täältä Tukholmasta.